Noin, ja paikan päällä ollaan taas. Eli kävin Riihimäen kalustekolmiolla, niin piirrettiin se kotelo tosiaan, mistä näytin kuvia, niin voilà. Tässähän tuo ois. Eli patalaiskuuden huippu. Kotelo oli valmiiksi kasattu. Vähän lisää vielä ruuvien tiheyttä. Ja tota, niin nyt mä liimasin kaikki saumat. Ne on siellä. Tonne oli näppärästi tehty pari lisätukea. Hyvä idea. Ja tota, niin kansilevyhän on tässä. Istuu hienosti, kuten huomaatte. Niin ne tommoset tuet vielä sahutin. Ne tulee tuohon jokaiseen väliin. Aikas näppärää. Hyvännäköistä jälkeä. No sehän se työskentely. Eli nyt sitten mitä tehdään, niin huomaatte, että tää on niinku aivan ylisuuri. Ylisuuri levy, niin nyt mä teen pahvista tämmösen samanlaisen. Siitä hyvän sapluunan. Sitten katsotaan miten se istuu tuolla ylhäällä. Sitten mä leikkaan tän lopulta muotoon. Eli jos oikein ymmärsin, niin tähän on liimattu 2,18 millistä levyä päällekkäin. Mut semmonen antaa sen liiman siinä kuivua ja katsotaan noi tukipaikat tonne, kunhan selvii mihin kohtaan tää about tulee tähän näin. Ja tämähän tulee sinne niin kuin tuulilasin reunan läheisyyteen. Ja tää tulee sitten taas tonne B-pilarin suuntaan. Täällähän tuli aika kotoiset tunnelmat. Tää näyttää ihan kuin olisi kirvesmies veistämä siirtynyt johonkin muualle. Mitä tein tuossa noin, niin näette sen kansilevyn. Sieltä sai huutin ensin tällaisen palan pois. Ja, eli tämmöisellä tosiaan niin sitten tein sen sapluuna siihen isoon levyyn ja leikkasin. Siitä tuli sitten nämä kulmapalikat pois ja sitten tulihan sieltä sahuteltua pienempiäkin paloja sitten pois. Siinä oli lopputulos. Siellä ois. En näytä vielä miltä näyttää tuo kabinissa, mutta tosiaan tuolta vielä toi ylijäämä sahuttaa pois nyt, kun se oikeassa mitassa sai jetsulleensa keskellä. Tänne jää vielä tämmöset tavaratilat. Jos haluaa jotain liinoa tai muuta. Sitten. Oi helvettiläin. Kotelon kiinnityksestä kysyttiin jo, niin edestähän se tulee. Täällä on tämmöset reijät pitkin etupalkkia, niin se tulee sieltä kiinni sitten. Ja sivusta tulee tiivistettyä tosiaan, että se paine on vaan kabinissa. Ja siinä näette nyt ton kansilevyn. Mä muotoilin sen tähän reunukseen nähden. Eli se tulee tosiaan tästä kiinni hyvin. Sitten tuolla on pulttipaikka tän kiskolle. Siitä tehdään yksi tukirauta alas. Tuolla tukirauta alas. Sitten tuolta edestä tulee hyvin kiinni. Niin tota, siinä se aikalailla sitten olisi kotelon kiinnitys. Nyt tässä on tää itse koppa. Se pitäisi jumppaa tuohon päälle. Se onkin varsinainen urheilusuoritus. Sitä se vasta kiva on, kun nää on yhdessä. Miten sä saat sen tonne? Vähän jännitti saatana. Semmosen leikkelin pois. Haluatte varmaan nähdä miltä se näyttää. Eli tässä jaksossa tosiaan tuo kotelo kasataan. Ja sitten tämmösiä pikku viimeistelyhommia. Siinähän tuo nyt ois. Kattoverhoilussa uskomaton reikä. Menee aika hyvin piirustusten mukaan. Tähän tulee sitten semmonen makea koristelista vielä, mikä sitten painaa sen tota vasten, niin tulee aikas hyvä. Oi joo, mut sit tosiaan vielä tommosia pikkuhommia, tuolta vähän kaivertaa, että elementti mahtuu kiinni. Tuolla on noi tuet, niistä joutuu pikkasen ottaa, ja sit noi keskituet tonne. Sitten kotelon muuten ruuvaaminen kiinni, lisäsikailu, ja sit kiinnikepaikkoja mä tonne kattelinkin jo. Ja sit tulee tän alta. Tulee tästä jo 12 eri paikkaa kiinni.
myös tuolta takaa. Voi olla, että se kiinnitys tapahtuu tuolta, täältä verhoilun alta, niin sitten tuolta takapuolella ei enää mitään. Se voisi olla ehkä siisteen. Mutta joo, ruvetaan muokkaamaan kotelon takaosaa. Tuolta se istuu tonne, oli mitattu silloin, että se istuu tuolla tonne näppärästi. Ja nyt kun leikkuutin ton tohon, niin tosta vielä semmonen pieni viiste. Käännän tän takaseinän tonne sisään ja ruuvaan kiinni. Sitten muotoilin. Sitten se on erittäin smooth. Elikkä paikka on nyt tiedossa, on tässä näin. Niin et sulle on se keskellä ja suorassa. Ja näin hupskeikkaa, meillä on kotelo tässä jo ruuvattuna. Ruuvattuna yhteensä ja nyt ruvetaan kittailemaan ruuvireikiä. Kiinnityspaikat, mikähän vittu tässä näytössä on. Eli kiinnityspaikat, tosta tulee läpipultit. Se on niin kuin ajatellaan, tää on niin kuin B-pilarilinjaa lähellä. Läpipultit. Tosta tulee, tänne tulee noi rampamutterit. Näihin kohtiin 1, 2, 3, 5, 6. 6 ja sitten tulee tuolta pilarista läpi pultit tuohon noin. Tuolta sitten tulee ne sivu ja sitten vielä takakiinnitykset. Ja kyllä se aika järjestä tulee kiinni. Nyt olisi kotelo etupuolelta kitattu. Kaikki ruuvireijät yms. Ja nyt vielä takapuolelta. Ja tää musta raita, mikä täällä on, niin se johtuu itse asiassa tosta valosta. Ihmettelin, mistä johtuu, mutta kaikki pätkät, mitkä on kuvattu tuolla puolella, niin ne ei, niin se ei oo tätä. Siinä on joku saatanan taajuus juttu. Mut siinäpä tuota nyt sitten ois. Eli nyt päästään tänään sitten kattoo vähän, että olisiko se maali valmis ja kiinnikin paikat. Ja arvatkaas. Tai no ei varmaan tarvinnut arvaa, millä se maalataan. Stirvel automaalikauppa. Asiakaspalvelu täydet 5/5. Sain näin jopa lauantain. Niin ne rykästään sillä. Ja kansi sitten verhoilla ihan huovalla. Kuten ovipahvit, mutta tää tarvii suojaa jollain. Mikäs sen parempi suoja kuin perinteikkäs musta röpel? Nyt ois kotelo sillä mallilla, että tosiaan noi on nyt suurennettu tilat sinne rouhintalaikalla. Rampamutterit on ammuttu sinne. Itto toi valo kyllä ärsyttää. Rampamutterit ammuttu sinne. Näkyy sinne mustan viivan vieressä. Eli sieltä tulee 1, 2, 3, 4, 5, 6 rampamutteria. Sitten tosta tulee läpipultit. Ja sitten täältä takapuolelta se tulee vielä kans kiinni. Mutta nyt mä siirryn tästä tilasta suurentaan näitä. Eli milli pitää saada vähän vielä pois. Oli aivan liian timmi tuo asennusreikä. Lähden suurentamaan ne vingulla. Sitten katsotaan tuo koppa tuonne paikoille ja ruvetaan tekemään niitä kiinnikepaikkoja. Katsotaan nyt mistä se lähetään. Vaikka siitä, että kotelo on nyt pultattu paikoilleensa. Eli Mersu miehen vakiovaruste kemppi aina mukana. Ja joo. Kotelo on pultattu paikoilleensa. Mistäs lähetään? Oi oi. No, eli etureunassa tulee mun rampamutterit tuonne koteloon tosta 6 eri kohtaa. Sitten täällä. Tosta tulee läpi, tonne tulee pienet holkit vielä väliin sieltä läpi. Ja sit tulee vielä täältä läpi, semmoista M10 ei vaan ollut, se tulee tästä ihan helvetin pitkä. Plus sit se tulee vielä täältä sivureunoista. En tiedä miten se näkyy näistä reunoista. Ja sitten lähden juuri himaan, niin tänne tulee semmoset 50-50 kulmaraudat. Tästä 45 sentin matkalle ja sitten tulee vielä tosta reunoista kiinni. Eli sit se on tuettu niinku ympäri ämpäri. Epäilen, että se sieltä niskaan tulee. Mut se jatkuu sen kiinnittäminen huomenna ja sit mä otan sen huomenna mukaan. Maalaan sen himassa. Ja sitten tuon sen tänne päivään myöhemmin. Joo. Huomen päästään sitten vihdoinkin ovien kimppuun. Elikkä tärkeä juttu. Tärkeä juttu, kattokaa tänne jumalautta sentään. Tämä on niinku tämmöstä oikein kaiutin pornoa. Siinähän se on nyt vihdoinkin.
2 sentin alumiinista. Ja milleen se asentuu sinne. Tää haluatte varmaan nähdä, miten hienosti se istuu siihen. Hetki voi. Laitaan teidät suoraan siihen. Eli näin. Aivan jetsulleen se, ja siellä on M4:n jengat tehty. Mutta tää ei suoranaan mene siihen ns. Niin kuin rinkulaksi, se pingotetaan kangas, vaan ideana tämä, että mä teen erillisen puurinkula, mihin tää tulee sitten pultattua kiinni elementin kanssa läpi. Sitten tää hieno koneistusjälki tulee näkyviin. Elikkä huopa menee ton puun ja alumiinin väliin. Semmoinen pitäisi tehdä vielä. Mutta siinäpä oikeastaan tämän päivän aikaansaannos. Kotelo on nyt kiinni. Nää on koneistettu. Ja nyt mä lähden himaan tekee sitten noille noin asennusrinkulat. Niin huomenna pääsen sitten tekemään varsinaisesti ovi ja suuntaukset. Kankaan pingotus, jne. Perinteikkäistä. Vitsi, että on komea. Töymaa radio, se vaan huutaa. Vähän noita puupalikoita sahutellut. Siellä on ensimmäinen paikalla. Katsotaan siihen, että loput tuet, ja sitten tehdään kopia tollekin puolelle. Siinähän nuo nyt olisivat. Siinä on penkki ja se on metalliukon hyväksymät kaiutin suuntaukset ja myös lönkän maken kaiutin suuntaukset approved. Eli nyt vaan pahkat irti, sitten pikkuinen viimeinen muotoilu ja sitten kankaan pingotus, perinteikkäästi hartsaus, sitten annetaan niiden kovettua. Missä? Sillä välin mä teen kotelon vielä ne lisäkiinnitykset. Mä en tiedä näytinkö mä eilen sahutin noin kulmaraudat. Niin. Tänne tulee sitten vielä tämmönen lisäkiinnitys kautta tiivistys. Tulee noin rampamutterit ja vetoniittimutterit tonne noin. Tuolta pultit tuolta. Ja sitten tonne alle vielä kahdet. Sinne rupee sulle kotelon kiinnitys. Siinä sitten. Seuraavaksi etsitään tuo perinteikkääksi tullut Biltemon kaiutin kangas. Mulla on jäänyt tämmönen jämä näihin. Pingotellaan se siihen. Ja pingottamiseen tällä kertaa kävi Hasselhoff. Unohdin ton niittikoneen himaan, niin mennään ihan kuumaliimalla ja sprayliimalla. Eli Biltemosta saa tätäkin. Oikein hyvä ja halpa. Ja sitten kun pingotellaan tänne lasikuitu muotin taakke, niin ihan kuumaliimavarmistukset, ettei käy silleen, että hartsaa ja sitten se hartsi sulattaa sen ja sitten se irtoo sieltä. Ja sama juttu täällä, niin uskaltaa sitten leikkaa ton auki. Tai katsotaan, voi olla, että mä leikkaan sen vasta sitten ihan lopuksi, nyt jätetään siihen päälle vaan. Katsotaan kohta, kun ne on pingotettu. Siinähän noin nyt sitten oisivat. Melkoiset muodot. Joo, annetaan niitten kovettua. Siinä käy väliin syömässä ja sit katsoo niitä kotelokiinnityksiä. Ja sit läträämään tänään myöhemmin siihen pari kerrosta. Huomenna sitten loput. Ja sitten pintakäsittely. Niin perjantain pitäisi olla ihan verhoilu kunnossa. No niin, sitten ollaan jo aika lähellä tämänkin jakson päätöstä. Eli tänne mä oon tehnyt tämmöisestä, mikä helvetti tää nyt ikinä onkaan, niin tässä tämmösen sapluuna. Tähän tulee semmonen tiiviste pala vanerista. Pulttipaikat on siinä. Tonne tulee semmoset holkit sit vielä. Tätä en pysty nyt poraan, kun tossa on toi, mutta mä oon merkannut mikä on missäkin. Ja sieltä tulee läpipultit. Ui. Ja
nämä raudat on niinku röpelövaille. Täällä on merkattu nyt sitten noin. Tonne tulee vetoniittimutterit ja tonne tulee rampamutterit sitten. Tonne kotelon puolelle. Pulteella tulee kiinni nekin liuskat. Hoi, no siinä paikais olen sitten. Eli mä voin ottaa kotelon himaa vetää sen röpelöllä. Paitsi tämän puolen. Tää tulee mustalla kilikolilla. Ja sit huopa myöhemmin. Ja sit kotelo voidaan asentaa sinne paikoilleensa. Eli todennäköisesti nyt tullaan tiistaissa, niin torstaina toi on tuolla paikoillaan. Näin. Tämäkin jakso voidaan päättää tähän, eli seuraavaksi. Tiesikö mun laittaa erikseen vielä maalausjakson? Voisin katsoa. No, katsotaan innostuuko. Se on nyt hartsattu tuo kangas. Sitten siihen tulee semmonen 4-6 kerrosta vielä tavaraa päälle. Ja sitten kitti. Ja sitten se verhoillaan huovalla. Ja tonne sitten uppoo tosiaan se alumiininen asennusrengas. Se olisi niinku idis. Mutta päätellään tää tähän seuraavassa jaksossa sitten näitä lisää. Ja kotelon maalausta, kotelon verhoilua ja kotelon asennusta paikoilleen. Ja nää tulee sitten myöhemmässä varmaan perjantai jaksossa.